Hei, nyt ollaan Oulun tarvikekeskuksella, käydään kattelemaan. Täällä on kesäkauden avajaiset ja kova tuuli on ja tänään on luvattu lumisajettakin jopa. Kyllähän se kesä tulee. Pari viikkoa tästä kun mennään, niin on toukokuu ja alkaa kesäkalastuskausi. Ja tarvikekeskuksellahan on mönkiä, mitä kaikkea, kelekkaa ja veneitä löytyy ja pienkoneita ja kaikenlaista. Käydään kurkkimassa vähän tuonne sisälle, katsotaan ensin mitä tässä pihalla on. Tässä oli tonne vene. Mä oon aina haaveillut näistä, mutta sitten mä mietin, kun mä kalastan yksin, että tarviinko mä ihan näin iso. Olisi se makia, mitä isompi vene, niin sitä mukavampi kalastaa, mutta miten sitten Corollalla ajat kuitenkin, niin pitäisikö se vaihtaa autokin sitten. Tää olisi kyllä näppärä, täällä on mittatarrakin paikalla. Tuolta reunasta kun lähtee mittailemaan, niin 130 senttiä riittää, niin kyllä se yleensä riittää tuo vähän lunta sisällä. Tänään satelee lunta, vielä ei ole tullut, mutta on se luvannut sitä. Olisi se leuhka ajella kyllä tämmöisellä, mutta se on sitten aina näitten kanssa, että jos joutuu auton vaihtaa, niin sitä mietin, että ostaisi vaikka 20 tonnin veneen, vaikka no osamaksullahan aina pystyy, jos ei muuten, niin sitten jos joutuu laittaa vielä uuden auton siihen, tai vaihtaa ei tietenkään uutta autoa, mutta toisen auton tilalle, niin se on aina semmoinen miettiminen näiden kanssa. Mutta jos tämmöisen joskus raskis laittaa, niin kyllähän se voisi olla sillä, että sitä olisi sitten niinkö tyytyväinen siihen kuitenkin. Täälläkin on laatikoita monenlaista. Tää on mitä tuolla. Silloin akkulaatikko. Kurkataan mitä täällä. Onko täällä sumppu? Ei oo tämä. Kyllä sillä saattaa olla tai sitten ei. Näissä joissakin veneissä on ja joissakin ei ole. Tuossa kyllä näppärä, kun saisi kaikki vehkeetkin tuonne sisälle. Tuossa on varmaan, kato, jos laittaa keulakonne, niin saa tuolta kaapelit ujutettua tuonne tai jotakin. Kylmä täällä on. Mennäänpä tuonne sisälle kattoo vähän mitä siellä on. Siinä olisi kelekkoja ja mönkkäreitä. Mä oon tää mönkkäriä miettinyt, mutta sitten sekin on vähän, pitäisi olla omia tiluuksia, mehtiä, missä voisi ajella. Polttopuuta tarvis. Kylmä tulee, mennään tuonne sisälle. Kesäkausi auki ja kovaa tuuli ja lunta sattuu. Täys näppärä, kun olisi maatila, mutta meillä ei joku 2 riviä porkkanoita ollut, niin ei vielä rattoria tarvitse siihen hommaan. Katsotaan vähän näitä koneita ja mennään sitten kattoo näitä venneitä tuolta myöhemmin. Kohta. Tai mennään vaikka. Tämmöstä olisi tarvinnut tänään kesäpäin. Talven. Meinaa laiskuttaa nuo lumityöt väliin. Tässä olisi vähän isompaa paattia. Mikähän Finmasteri se oli? Ei tuonne nähkään, mutta ostais pistäis talon pois ja ostais 2 tämmöstä. Oulussa melkein merialue on sen verran suojaton, että sais siellä monesti olla isompi vene. Minkään mittainen tuo on? 7 metriä. Joo. Tää olisi muuten hyvä. Aika monella verkkomiehellä on tämmönen meripalta. Kestää isompaakin aallokkoa ja mahtuu tavaraa kyytiin. Toisaalta muuten hyvä kalastaa muutenkin. Iso tasainen alue. Tai ei tämäkään Corollalla liikaa. Vaatii melkein jonkun toisen auton. Järjettömän kokoinen säilytystila on täällä. Jos on 5 hengen vene, eikä monenko hengen tää on. 5 hengen vene, niin tuonne menee vielä toiset 5 tuonne laatikkoon. En tiedä kuinka monta liittää on, mutta on kyllä reilu. Tän kokoinen vene mulla oli aikana. Tää on Suvi 4250. Mut se oli... Mitähän se oli? Se oli liki 50 vuotta vanha se vene. Vähän keulassakin säilytystiloja. Siitä oli hyvä kalastus. Se oli 2-vitoinen kone. Eikö? Mikä se oli? 2-vitoinen se oli. Tää voisi olla semmonen sopivaa koko luokkaa, vaikka yksin kalastelee. Ei oo mitenkään turhaa iso. Tämä liikahtaa pienemmälläkin autolla vielä. Ja mitä siellä on? Kantavuus 300 kiloa, eli siihen menee 3 aikuista. Tai 2 aikuista ja 1 lapsi. Vähän riippuu siitä, että minkä kokoisia ne aikuiset ihmiset on. Tässä ei oo vissiin, tässä ei kalapaltaa ollenkaan. Tää on meripalta ja sitten soutupalta oli tuo toinen tuolla.
Kalapalta on tosi suosittu myöskin verkkokalastajien ja muutenkin kalastajien keskuudessa. Yksi kesä käytiin kalassa Raahessa, kaverilla oli semmonen kalapalta ja siitä oli tosi mukava kalastaa. Mä olin pääasiassa näillä keulassa kalastin ja se oli suht vakaa kuitenkin. Tykkäsin. Ja meinasin ostaa semmosen silloin pari vuotta sitten, mutta jäi sitten hankkimatta. Tuosta katsoin esitteestä, niin muistanutkaan, mutta tästä on vielä kalan kaveri, pienempi kuin tämä. Ja sitten tuosta on 2 pidempää soutuvenettä vielä kuin mitään tuo. Ja sitten kalapalta oli 5,20 pitkä. Eli on kalakaveri, kalapalta, meripalta. Sitten noita soutuvenneitä. Nämä on niinku semmoisia, mitä on tosi paljon näkee, kun menee kesällä tuonne satamiin katsomaan. Suosittuja ja mitä hintaluokassaan, sanotaanko sieltä niinku ehkä normikalastajalle järkevin vaihtoehto, kenties. Jos ei hupiveneilyä harrasta, niin semmoisen kalastus- ja työkäyttöön niin tosi sopivia laitteita. Se pisin soutuvene oli 6 metriä, mitä se olikaan. Siihen mahtuu jo melko monta souta. Ja käydäänpä kattoo noita muita veneitä sitten tuolla. Sittenhän täällä on, nää on vähän tämmöisiä hupiveneitä. Kyllähän tietenkin nyt kun katsoo kalastusvideoita, missä ammattilaiset kalastaa, niillä on paljon tämmöisiä isoja veneitä. Tietenkin kovemmassa kelissä ja voi olla, että isompaa moottoria, niin mukavampi ajaa tommosella reilummalla veneellä. Täällä on taas alumiinia. Alumiini on jotenkin tyylikästä kuitenkin, mutta sehän nyt on lasikuitu ihan yhtä pätevä. Tästä löytyy kenties luotettavimmat perämoottorit. En tiedä onko paras, mutta mielikuva Yamahasta, niin jos Toyota tekisi perämoottoreita, niin ostaisin Toyota, mutta Yamaha on niin lähellä sitä, niin voi olla ihan yhtä hyvä. Nuo on semmosia luotettavia ja varmoja. Tässä on semmonen laite, mitä olisi hauska kokeilla joskus kesällä. Viime kesänäkin oli kunnon helteitä. Ottais tämmösen ja ajelisi tuonne keskelle merta ahven matalikoille. Ja mä en tiedä, onko täällä varustelaatikoitakin jonkunlaista. En tiedä mitä tuolla. Siinä on jopa 2 paikalle. En oo tämmöisellä istuttavalla ikinä ajanut. Kaverilla oli semmonen seisottua jetti. Se oli mukava. Vähän vaikeahan se oli, mutta sen kun opettelin, se voisi olla ihan hauskaa hommaa. Ainakin yhden kesän. Mietipä tähän reunalle istua, vesi jonkun linnun maitoa, jalat sinne mereen ja heidät mykiä. Onko täällä joku säilytystila tällä takana? Kurkataan se. On se toinen pieni kotelo. Kyllähän se olisi makia joskus testata. Viime kesänä kävi mielestä, olisi jostakin vuokrannut, mutta jäi sitten tekemättä. Semmosia laitteita. Sitten yksi juttu, mitä harva teistä tietää. Mullahan on moottoripyöräkortti. Mä ajoin sen 2022 toukokuussa ja mulla oli ajatus silloin alkaa ajaa moottoripyörällä, mutta sitten me ostettiin talo ja se homma on jäänyt ja nyt on vähän niinkö eletty omakotitaloa ja katsottu, että miten se talous niin sanotusti kestää sen omakotitalon asumisen ja hyvinhän siinä on mennyt, eli nyt olisi aika alkaa katsoa se moottoripyöräkortti. Tai siis kortti, ei vaan siis tuo pyörä. Joku enduro. Käydään kattoo, onko tuolla vaihtoehtoja. Siinähän voisi olla nätti. Joku tämmönen. Käsittääkseni näillä on vielä mukava ajaa, kun tää on niin pystymallinen. Tietenkin jossakin +3 vauheissa niin saattaa alkaa kypärä heilua, mutta no, se on semmoista. Ei näillä nyt ehkä niin nopea ajella. Johonkin tästä kun ajelisi vaikka jonnekin Koillismaalle tai Kainuuseen johonkin, kävisi kattelemaan jotakin uusia kalapaikkoja, niin semmoiseen hommaan ihan unelmapeli. Eli se monesti tuo kalapaikkojen ehtiminen on semmoista, että ajetaan johonkin ja katsotaan vähän miltä näyttää ja pikkusen katsotaan, että mihin saisi auton parkkiin ja mistä voisi veneettä laskea, niin just semmoiseen skauttailuun niin sanotusti, niin tämmönen olisi aivan unelma. Tietenkin voisi olla repussa virvelivapaa UL tai tämmönen teleskooppi vapaa ja pikkusen uistimia ja voisi vähän kokeilla ja sitten jatkaa seuraavalle paikalle. Siinä olisi muutama. En tiedä mitä ne kustantaa nuo, mutta kyllähän niihin rahoituksen aina saa. Se oli joku tän tyyppinen, millä mä ajoin sen kortin. Käsittelyko ei mennyt ekalla läpi. Mä olin nukkunut pari tuntia silloin yöllä ja joku pikkuvirhe tuli jossakin kohtaa, niin ei mennyt läpi.
piti ajaa sitten uudestaan. Eka ajotunti mikä oli, niin se oli 30 lämmintä ja ikinä ajanut tämmöisellä vaihepyörällä. Siis on skootterilla ajanut, siinä nyt ei ole vaihteita, mutta ei ole tullut vaihteita vaihdeltua, niin ei tiedä vähän, että miten se toimii. Hikkoilet siinä ja 30 lämmintä ja jossakin kuumalla asfaltilla harjoitellaan, niin melko hiki oli. Mutta kyllä sitä niin hyvää tuli ja kortti on saatu ja se on vähän niin 2 vuotta ollut ootellut tuossa, että sillä olisi joku tarve. Täällä alkaa nyt löytää sopiva pyörä, mikä voisi hommata ja lähteä tekemään kalareissuja. 790 Adventure. Tää olisi ehkä... Mä tykkään tästä värimaailmasta, mikä tässä on. Keltaista ja eikö oranssia, valkoista mustaa. Vaimohan osti KTM-pyörän jo ennen kuin sillä oli korttia. Semmoisen maastopyörän. On vaikka siis KTM:llä ajanut, mutta se ei ollut moottoripyörä. Tuolta voisi olla tuo CT90 hyvä. Nää on vähän tämmösiä, ehkä en tiedä onko tää kaupunkipyörä vai mikä se on tämmönen katupyörä. Vai millä nimellä te sanotaan. Tuo voi mennä aina sitten haaveille ja oottelee, että tilillä on painetta sen verran. Voi ostaa pyörä. Tai sitten pistää lainahakemuksen menemään istua tuohon. Eihän näissä, jos ajatellaan tuokin 17 tonnin pyörä mikä tuolla on, niin siinä varmaan muutamia tonneja pikkuhiljaa se hinta tippuu, mutta se on harrastus. Ei sillä ole mun mielestä mitään väliä. Niinhän se kuuluu mennä, että auto on tonni ja kaikki harrastusvälineet on sitten jotakin ihan muuta. Mä en harrasta henkilöautoja, mutta mä voisin kaikki tämmöisillä laittaa rahaa enemmän kiinni. Mä katson, kun tuolla lisää enduroita. Siinä on sitten muutama Honda. Vaikeasti ei oikein näe tätä moottoripyörää, kun se on tuolla, pitäisi olla valkoista seinää vasten. Pitkässä rivissä paljon samaa mustaa ja tummaa sävyä, niin ei oikein erotu tuolla, mutta ei se mitään, katsotaan. Ei oo ihan mun tyyliä. Sitten kun mä oon 50 vuotta, mä leikkaan hiukset pois ja kasvatan pitkän barran. Sitten mä voin ajaa tuolla Honda Rebel. Siinä voisi olla hyvä. Tämä viheriä ei ole oikein minun mieleen, mutta tuossa voisi olla muuten kyllä hyvä. En mä tiedä, voi noita muita värejäkin olla, mutta en tiedä sitten 10 pyörä. Tuolla saisi 10 Corolla. Mutta ei sillä mitään väliä. Tämmönenkin voisi olla hyvä, mutta se ei tarvi ehkä ihan näin iso olla. Mä voisin alkuun laittaa pikkusen pienemmän, kun vaimollakin on kortti, niin voisi kumpikin ajaa tuossa samalla pyörällä. Ei oikein semmoista täydellistä kummallekin ole, mutta nyt joku hiukan pienempi, niin jaksaa vaimokin käsitellä sitten sitä. Jotenkin voi sitä kummallekin ostaa oma. Siinä olisi laukut valmiina. Mutta en mä ehkä tän tyyppistä. Tää on vähän tämmönen skootteri. Siinä olisi vaimolle sopiva väri. Kirkkaan keltainen. Käypä katson, tuolla mahtaa olla vähän vaihtokoneita vielä. Käytettyjä. Siinä olisi käytetty BMW. Tää on sitten kunnon Norjan reissulle tämmönen. Siinä on sitten Yamahalta samantyyppinen. Näillä on siis kilometrejä jo vähän enemmän, mutta on näitä käytettyjä laitteita. Paljonko moottoripyöräänkin yleisesti ajaa? Tässä on 70 tonnia, tuolla oli jo 160 taisi olla toissa. Mitkä ne on ne kilometrit? Tietenkin huoltamallahan aina pystyy huoltamaan ja korjaa, niin sillähän saa lisää kilometrejä, mutta mitkä ne on sitten semmoset niin järkevät kilometrit? No sekin riippuu kyllä ihan pyörästä. Tuolla kortti pois ja kotiin pikainen moottoripyörä kesä, kun ajelisi tuolla Hajapusella kortin veksiä. Sitten ajaisi polkupyörällä loppukesä. Täällä on sitten mönkijöitä vielä. Pitäis olla jotenkin maita, missä ajella. Mehtiä. Ei oikein omaa pihaa riitä vielä. Sitten se on vähän huono tavaraa laittaa mukaan, jos lähtee pidemmälle reissulle. Sitten löytyy varustelaukkua mönkijöihin, jos on virveliä, niin tuonne saa virvelin. Saa sinne ehkä pyssynkin. Täällä oli yksi siistivärinen pyörä, tämä, mikä se oli? Africa Twin. Tää on kiva värinen. Tykkään värimaailmasta ja sitten voisi olla vielä muutenkin minun tyyppinen pyörä. Sinne joku takalaukku tuonne tai ehkä 2. Molemmin puolin tonne alas laukut. Ylös ei tarvi laittaa. Jotenkin jos se on ylhäällä se laukku, niin silloin se tuulenvastus on varmaan pienempi kuin se, että ne on sivussa. Ja voisi ajatella näin, että se olisi vähän niin kuin selän takana.
jos on tuolla ylhäällä. Tuolla on tommonen, mutta tossa on vielä toinen. Africa Twins Adventure Sports Honda. On tämäkin kiva. Kyllä mulle kotarikin käy. Nää on hyvä aina kuolata täällä, käydä kattelee vähän ja miettiä, että mihinkä sitä lähtee. Ja sitä aina joutuu vähän priorisoimaan noita harrastuksia. Kaikkea ei kuitenkaan kerkiä. Veneitä mulla on kuitenkin jo 3. Periaatteessa uutta venettä ei tarvi. Lohensoutuvene, soutuvene ja sitten se on jonpoltti. Tietenkin pitäisi se tämmönen olla, että voisi satamaan jättää tämän riittävän iso tämmönen tuolla satamassa, että sitten kun haluttaa lähteä merelle ahvenia pyytään kesällä, niin ajelis vaan riittävän kauas. Johonkin sinne laivaväylän kuppeeseen. Siellä on paljon vettä ja hyviä karikoita ja siellä olisi kalojakin. Ja sitten myös tuo Ojankylänlahti, Lumijoen varjakka-alue kesällä. Varmaan aika vähän kalastajia käy siellä. Niin olisi makia käydä pyörähtää siellä kesällä vähän jikkailemassa. Mutta kaikkea ei kuitenkaan kerkeä tekemään. Onhan nää tyylikkäitä. Joskus vielä. Ehkä ei tänä kesänä. Kaikenlaista muutakin. Pienempää pyörää. Tuohon ei varmaan tarvitse korttiakaan, mutta tuolla ei sitten ehkä ajeta pitkiä lenkkejä. Tuo kyllä jotenkin loistaa tuon välistä tuo sinivalkoinen. Tää on ehkä minun mielestä hienoa mitä täällä on ollut. Tai sitten se yksi KTM tuolta. En tiedä. Onko tuo Aero Twin? Eikö lukkään täällä Africa Twin? Miksi mä ajattelin Aero? Missä on Aero Twin? Nyt mä kyllä googletan. Mä googlettelin, niin Aero Twin on pyyhkiä sulka. No sehän se oli, siksi olikin mielessä. Mulla on pari vuotta ollut rikkinäinen pyyhkiä sulka kuskin puolella. Se aina irtoaa, kun sitä vähän nostaa. Se on ehkä semmonen, mikä pitäisi oikeasti ostaa ensimmäisenä. Mutta tässä on ollut vähän veneitä, moottoripyöriä. Käydään katsomaan tuolla pienkoneita vielä ja sitten noita keleikkoja. Täältä löytyy sitten, jos ei halua liikaa vauhtia, niin hommaa tämmösen. Toimii. Sahojakin on. Sanokaapa Husqvarna vai Stilhi. Se on semmonen kuulemma sahamiehet aina vääntää kättä, että kumpi se pitää olla. Pitääkö se olla Husqvarna vai Tilhi vai? Tuo on kivempi lukia tuo Husqvarna kuin Tilhi. Stihl. On helpompi sanoa. Onkohan se ruottalainen merkki? Mulla on semmonen mielikuva. Saatan olla väärässäkin. Pitäisi ne tämmöset housut olla, kun sahailee, niin ei mene jalaka poikki, jos osuu sahaa vähän tuolla. Tässä on katseltu ja juteltu ihmisten kanssa. Tunnin verran meni poristessa. Tässä olisi vielä mönkijät katsomatta meille. Mä näyttää poliisimönkiältä värien perusteella. Vähän kuin olisi valkoista vielä. Näyttää tosiaan poliisimönkiältä. Mitähän meillä täällä vielä? Täällä oli vielä sähköpyörän arvonta liittyen tähän kesäkauden aloitukseen. Ja kelekkojahan me nyt ei ollenkaan katsottu tähän väliin, koska se ei ehkä kesällä ole enää semmonen juttu. Mutta kaikenlaista täältä löytyy. Ei muuta kuin täytyy alkaa miettiä minkälaista moottoripyörää hommaa ja eihän se välttämättä kaikista uusinta mallia laita, mutta joku semmonen järkevä. Käydään kurkkaan tätä kelekkoja vähän täältä vielä. Tukkikärryjä löytyy. Tommonen olisi kätevä, jos olisi mehtää. Sillä on vähän kelekkavalikoimaa vielä ja tämmöstä. Mutta ne on aina mukava kierrellä täällä, vaikka nyt ei heti oo hommaamassa, mutta sitä mä oon miettinyt, niin vesijetti olisi hauska kokeilla joskus kalastaa. Vene. Tois olisi kyllä tämmönen alutrolli. Olisiko järkevä? No oishan se järkevä. Tyylikästä venettä. Mutta yksi kysymys teille. Kertokaa minkälainen moottoripyörä mun kannattaisi hommata. Semmonen 600-800 kuutiota, vähän semmonen enduro, millä pystyisi ajelemaan. Ei mitään pitkiä reissuja, mutta semmosia just, että sajaa parisajan kilometrin lenkkejä, vähän kalakampetta mukana ja jotakin tämmöstä. Mutta täältä löytyy tarvikekeskukselta, jos tarvit pienkoneita ja laitteita ja systeemejä, niin löytyy Oulusta ja sieltä sun täältä ja internetistä ja eikä mulla muuta. Palataan ensi kerralla seuraavalla videolla. Kiitoksia, moi moi!